Heippa ja tervetuloa viikon 19 OPS-välituntilähetyksen pariin. Tänään ollaan täällä Mikkelissä Mikael-koululla. Tätä jo tänään keskiviikkona nauhoittamassa ja sitten teille näkyviin se torstaina tuttuun tapaan. Ja viikon väite on siis kuulunut, että lukuvuosisuunnitelman muuttuminen koulun toiminnalliseksi työsuunnitelmaksi on johtanut vuoteen 2020 mennessä siihen, että koulusta olisi kehittynyt yhteisönsä ja lähialueensa toimintakeskus. Ja tästä väitteestä keskustelemassa tänään on täällä Jaana Strandman. Tervetuloa Jaana. Kiitos paljon. No, mitä sä ajattelet nyt ihan ensimmäisenä tästä viikon väitteestä? Että kuinka toivottavana ja kuinka todennäköisenä sä pidät sen toteutumista? No siis todella toivottavaahan tuo olisi. Eli silloin saataisiin se yhteisö toimimaan yhteiseksi hyväksi sen koko, koko tuota niin, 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 niin kuin kaikkien näkökulmasta. Mm. No, kuinka todennäköisenä sitten ajattelet tällä aikavälillä 2020? No, se vaatii ehkä sellaista mallinnusta ja niitä hyviä käytänteitä ja vinkkejä ja näkökulmia siihen. Ja ihan pienin askelin edetä. Että mun mielestä se on todella, todella tulevaisuutta ja sitä, että tämmöistä elinikäistä oppimistakin voidaan siihen hyvin näppärästi tuoda mukaan. Aivan. No, mitä sä ajattelet, millainen olisi hyvä lukuvuosisuunnitelma? Hyvä lukuvuosisuunnitelma on sellainen, joka on koko henkilöstön, myös oppilaiden ja huoltajien kanssa yhteistyössä ja ehkä sen lähialueen yhteisöjen, yhdistyksien, järjestöjen, jotka on hyvin lähellä sen koulun työskentelyä, niin heidän kanssa yhdessä tehty. Ja se on myös hyvin konkreettinen. Sieltä löytyy tavoitteet, sisällöt, menetelmät ja myös sen lukuvuosisuunnitelman arviointi. Millä tavoin sitä lukuvuosisuunnitelmaa sitten yhdessä arvioidaan. Ja toki se peilautuu sinne opetussuunnitelmaan ja siihen arvopohdintaan, mitä, mitä kussakin koulussa on käyty. Mutta toimintakulttuurin, koulun toimintakulttuurin hyvin keskeisesti tämmöinen toiminnalliseksi tuominen. No miten sitten oppilaita ja näitä lähialueen toimijoita ja vanhempia ja muita voitaisiin ottaa kiinteämmin osaksi tätä lukuvuosisuunnitelman laatimista? No Siinä on monenlaisia muotoja. Että siinä on niin hyvin luoviakin muotoja voi, voidaan kehitellä. Esimerkiksi ihan yhteisiä, yhteisten iltojen järjestämistä, yhteisten tapahtumien järjestämistä, jolloin voidaan linkittää sinne hyvinkin näppärästi sitten esimerkiksi tämän tyylisiä, tyylisiä tota niin, niin, tota, kehittelemisen aiheita. Ja sitten se, että, että kovasti Tämmöisessä Yhteisössä, jossa halutaan myös se kolmas sektori ikään kuin ottaa mukaan, niin on se, että, että mennään niin kuin, ä, iholle, niin sanotusti iholle. Eli lähdetään siitä, että missä kukin on hyvä ja, ja mitä osaamista kullakin olisi tuoda tähän yhteiseen palettiin ja mitä kenties sitten tämmöisestä yhteisten tilaisuuksien, tapahtumien järjestelyistä, olisi kullakin sitten otettavissa tai saatavissa niistä itselleen. Että Aina se raha, se raha ei todellakaan mittaa mittaa sitä, ja, ja se, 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 on, se ei ole väline siihen, vaan et, et myös tämmöistä henkistä pääomaa ja, ja mitä, miten voidaan oppia, koska hyvin monet, esimerkiksi paljon olen tehnyt, työskennellyt ikäihmisten kanssa ja millä tavoin heidät voidaan tähän koulun arkeen sitten napata, niin niihin on monenlaisia muotoja ja sitten se, että miten he kokevat sitten itsensä tärkeäksi ja se positiivisen palautteen antaminen ja niin poispäin. Eli monenlaisia muotoja kyllä löytyy tähän. Joo. No mitäs nyt, kun on just opetussuunnitelman valtakunnalliset perusteet tällä hetkelläkin kommentoinnissa ja tämä työ on sitten kovasti käynnissä ensi vuonna kouluissakin, niin miten tätä asiaa voisi huomioida sitten tulevan vuoden lukuvuosisuunnitelmassa? Joo, eli tuo OPH-opetushallitus on tehnyt tällaisen tiekartan, ja se on siellä OPH-sivuilla Sivuilla nähtävissä, siellä on vuodesta 2012 jo ollut tämmöisiä vinkkikysymyksiä, ja, ja se on hienosti organisoitu sillä tavalla, että sinne tulee koko ajan tämmöisiä uusia mallinnuksia ja, ja vinkkejä ja näkökulmia siitä, millä tavoin tätä OPS-asiaa voisi lähteä työstämään, ja se, että perusteet ovat kaikille kommentoijille mahdollista, kaikkien on siis mahdollista kommentoida näitä perusteita, mikä on aivan uudenlainen ja nähdä myös ne, mitä on jo aikaisemmat käynyt kommentoimassa, että se on niin kuin ihan uudenlainen, niin lukuvuosi suunnitelmaan jo tässä vaiheessa 2014 syksylle ehdottomasti palasia sieltä OPSista, eli onko se sitten ihan osallisuuden pohtimista koulun yhteisöllisyyden pohtimista, koulun toimintakulttuurin arvokeskustelua, mutta et sinne nostaa niitä ja tehdä niitä sen koko, koko kouluyhteisön, koko kouluväen ja niiden yhteistyökuvio, yhteistyöorganisaatioiden tai yhdistysten kanssa. Kiitoksia oikein paljon Joana Kiitos. näistä ajatuksista. Kiitos paljon. Tavataan jälleen ensi viikolla.